Välillisesti mun rooli on hyökkäjänä semmonen, että aika paljon linjan taakse juoksuja ja sitten totta kai maalia muuta halutaan ja aina boksissa viimeistelmässä, että se on se mun rooli. Niin, no Jarossahan mä oon oikeastaan koko mun elämäni pelaan, jos ei ihan junnuvuosia alle 10-vuotiaalta lasketa, niin on muuten pelannut Jarossa ihan koko elämäni. Kaikki junnujoukkueet läpi ja sitä kautta edustusjoukkueeseen 17-vuotiaana ja sitten 3 kautta siellä ykkösessä ja viime kauden päätteeksi päädyin sitten tänne. Alku on tuntunut kyllä hyvältä tähän asti, onhan se iso steppi kuitenkin Jarosta tänne ja ykkösestä tänne, mutta on tuntunut kyllä ihan hyvältä ja on mennyt ihan hyvin mun mielestä. No kentän ulkopuolella mä oon omassa mielessä aika hiljainen, ei hirveän isoa roolia siellä, että U-kopissakin mä vaan istuskelen ja tutkin tilannetta, kun muut puhuu. No itselleni tietysti paljon ehjä kausi, ei loukkaantumisia ja tämmöstä. Ja kehittyä tietysti sehän on se ykköstavoite. Ja sitten joukkue menestyy siinä, missä minä itsekin. No kaikki pelit pitää pelata silleen, että no hyvissä tärkeitä, mutta onhan joku pelit varmaan europelikin on niistä. Ehkä ne, mitkä tuntuu parhaammalta sitten pelata, kun mä niitä ootan.